Joo, kello on 6. On, vähän yli. Hei, loistavaa elokuun alkuiltaa. Nasta, että olette täällä kaikki, koska onhan, mikä on, voisi olla parempaa kuin tällaisena pilvettömänä elokuun päivänä istua kellarissa ja puhua pornosta. Kaikki terveet ihmiset tekevät niin. Mun täytyy sanoa, koska itse olen kirjallisuustieteen maisteri ja tämmöinen humanisti ja kaunotaiteiden ystävä ja ties mitä. Ja mulla on hirveän paljon kirjoja himassa ja mä ajattelen, että nythän mä kaivan tuolta kaikki pornoa käsittelevät tekstit. Sieltä löytyi yksi. Se on ihan hyvä itse asiassa. Se on David Foster Wallacein tässä uudessa suomennetussa esseekokoelmassa Hauskaa, mutta ei koskaan enää nimellä. Hetkinen, oliko se Pieni punainen poika, ja se kertoo, kun Wallace oli Jenkeissä tällaisessa pornoalan niin sanotussa Oscar-jakotilaisuudessa. Tunteeko kukaan teistä tätä? AVN, Adult Video, jotain, news, ja kuvaa hyvin seikkaperäisesti näkemäänsä ja analysoi sitä, niin kuin hän tapana on tehdä. Kannattaa lukea. Ilman muuta. Mutta en jaarittele enempää. Mä esittelen nyt tässä tämän illan paneelin, jotka tietävät asiasta paljon enemmän kuin minä. Mulla on vain kokemuksia. Heillä on myös tietoa. Ja myös samalla pyydän teitä vastaamaan lyhyesti tai niin pitkästi kuin haluatte jotenkin määritelmän siitä, että mitä porno on. Koska niin kuin tämmöinen vanha hokema kuuluu, niin ihmiset hyvin usein sanoo, että porno on jotain, mitä he ei osaa määritellä, mutta kun he näkee sitä, niin he tietää, että toi on sitä. Eli se on jotain muuta. Ja tässä vasemmalla puolella on Susanna Paasonen, professori Turun yliopistosta, joka voisi aloittaa. No, ihan miellyttävä. Vai ihan lähelle, miellyttävä, tällä tavalla. Tämä on tällainen intiimi. Miellyttävä pieni kysymys. Siis mä itse olen mediatutkija ja mä ymmärrän porno nimenomaan lajityyppimääritelmäksi, jolloin kyse on oikeastaan viitekehyksestä. Eli että samat kuvat voi tunnistaa pornosta olla tunnistamatta vähän riippuen siitä, mihin niistä törmää. Että vaikkapa taidegalleria viitekehyksessä voi olla vähän pornahtavaa, mutta onko se pornoa tai muuta, se vähän riippuu. Eli lajityypeissä on kyse tällaista tuottajien, levittäjien, vastaanottajien jonkun sortin yhteisymmärryksestä, että mitä mediatuote pitää sisällään, mitä siinä pitää olla. Mutta tämä on aika tästä epävakaata tämä ikään kuin samanmielisyys, eli määritelmät muuttuu. Ja sitä kautta, että se mikä 60-luvulla määriteltiin pornografiaksi, niin välttämättä tänään ei täytä niitä kaikkien kriteerejä. Okei, seuraava. Siellä on Kaisa Riihinen, joka on näiden, miten se sanottaisiin, mä otan täältä määritelmä, joka on kirjoitettu ylös, suomalaisten miestenlehtien päätoimittaja. Eli tällaiset lehdet tunnetut brändit kuin Jallu, Kalle, Ratto, Lollo ja Hustler. Miten sä määristit, Kaisa, pornon? No, kun mä oon tekijäpuolella, niin mä tietysti määrittelen sen vähän niistä lähtökohdista. Ja mä sanoisin, että se on viihdettä, eroottista viihdettä aikuisille. Hyvä. Laura Saarenmaa, lisää. Tulee tutkijatohtoreita, tällä kertaa Tampereen yliopisto. Laura on tehnyt väitöskirjansa otsikolla Intiimin äänet, joka on siis julkisuuskulttuurin muutos suomalaisessa ajanvietelehdissä 61-75 välillä. Miten tuosta haarukasta porno hahmottui? No, tämä voisi olla sitä aikakautta, jolloin porno ehkä sellaisessa merkityksessä, kun me sen tänään ymmärretään, niin kehkeytyi suomalaisen julkisuuden yhdeksi elementiksi tai sinne kuuluvaksi lajityypiksi. 70-luvulta eteenpäin alkoi sitten näiden vähän tämmöisen lempeämpien tai sievestelevämpien kuvaesitysten ja tekstiesitysten jälkeen päästä tämmöisiin vähän eksplisiittisempiin, eli ruumista laajemmin esitteleviin tyylilajeihin, voisi näin sanoa, mutta että 60-luvun alusta 70-luvun puolivälin oli se aika, jolloin tämä
kaikki, mistä me nyt tänään puhumme, ikään kuin sai ainakin tämmöisessä massamitassa alkunsa. Ruumista laajemmin esittelevä oli kaunis eufemismi käytettäväksi kenelle tahansa. Osmo Kontula, Väestöliiton tutkimusprofessori. Mikä sun määritelmä pornosta on? No, porno on ensinnäkin yksilöllinen tunnekokemus sen näkemisestä tai kokemisesta, mitä nyt kutsutaan pornoksi. Eli toiselle ihmiselle joku on pornoa, toiselle ei ole. Toiselle se on tavattoman jännittävää, kiihottavaa, toiselle se on ahdistavaa tai mitään sanomatonta. Se on siis yksilöllinen kokemus. Mutta useinhan tietysti, jos katsotaan, että mitä maailmalla ymmärretään pornoksi, siihen liitetään kiihottavuuden elementti. Eli silloin, jos sen voi kokea kiihottavaksi, niin se voi tulkita pornoksi. Meneekö tämä, muuten oletteko te kaikki keskenään samanmielisiä näistä omista määritelmistämme, että ei ole kenelläkään vastaan sanomista tässä vaiheessa? Ei, rakkaalla lapsella on monia määritelmiä, kyllä. Lähdetään semmoiselle mututuntumalle. Mä haluaisin nostaa esiin muutamia tällaisia perusotsikoita viimeaikaisista lehtiotsikoista. Viime viikolta esimerkiksi löytyi tällainen, joka tukee nyt mielikuvaa, siis mahdollisimman negatiivista mielikuvaa, jossa likaiset keski-ikäiset äijät, niin kuin tämmöiset minun kaltaiseni, kauppaa nuorta lihaa ja sitten se yhdistyy prostituution ja ihmiskauppaan ja niin pois. Mä näen kaikki apokalyptiset riivaukset tulee päälle vielä. Esimerkiksi näin Uudessa Suomessa oli tällainen otsikko, että uusi pornoilmiö ahdistaa lapsia. Leviää kouluissa kulovalkean tavoin ja siellä oli haastateltavana Tampereen yliopiston lastenpsykiatrian professori Tuula Tamminen. Ja otsikossa menee, että pornokuvion katselu, tai tekstissä menee, että pornokuvien katselu lasten keskuudessa on yllättävän yleinen ja yleistynyt huomattavasti ja aiheuttaa yllättävän paljon ahdistusta ja siitä voi tulla elinikäisiä estoja ja ongelmia ja leviää kouluissa kulovalkean tavoin ja vyöryy huomattavan aikaisen lapsen elämään ja se on jokaisen lapsen silmällä jo alakouluaikana. Tämä tiivistelmä, itse asiassa kiitän tästä Tiina Raivaaraa, joka kirjoitti tästä Suomen Kuvalehteen. Toinen juttu löytyy Seinäjoen Sanomista, jossa oli tässä pari päivää sitten EU Kids Online-tutkimuksen tuloksia, joiden mukaan suomalaiset lapset on erityistä riskissä nähdä internetistä asioita, jotka kuuluvat aikuisten maailmaan. Ja 9-16-vuotiaita suomalaislapsista 29% on törmännyt pornografiseen nettisisältöön ja Suomi oli tässä toisella siellä heti Norjan jälkeen. Ja mikä teidän kantanne tällaiseen huoleen, joka leviää jatkuvasti, oikeastaan viikoittain saa lukea tämän kaltaisia otsikoita. Nyt nettiaikana nimenomaan tämä on ihan tyypillistä. No siis vaikuttaa siltä, että kehitit myös nettihakuja tieteellisille artikkeleille aiheesta nettiporno, niin kirjoittaako sanaa lapsi sinne tai ei, niin kärki hiteissä tapaa olla lapset ja nettiporno tyyppisiä tekstejä. Et vaikuttaa, että ei voi puhua ikään kuin pornosta nykyään ilman, että puhuu lapsista. Varmaan tuon paljon siitä, että tätä huolipuhetta on niin paljon. Ja mä en sano, että se on täysin perusteetonta. Mutta tässä EU Kids-hankkeessa tosiaan todettiin, että suomalaislapset aika paljon pornoa kattelee, lähinnä varmaan koska on kännyköitä niin paljon, siis mobiili, netti, saatavuutta ja tällaista. Mutta siinä toisaalta kauhean moni ei ilmaissunut nimenomaan ahdistusta niistä, vaan kyse on niin pikemminkin tästä, että haetaan joko yksin tai kavereiden kanssa. Ja meillä kanssa, me ollaan Lauran kanssa kerätty tällaista muistitietoaineistoa. Ja kysytty ihmisiltä kokemuksia, muistoja Suomen kansalaisilta, ja no, itse asiassa vain suomeksi piti vastata, ei mitään muita kriteerejä ollut, mitä ymmärtää pornolla, mitä muistaa. Ja niissä toistuu sellainen, että pornoon on törmätty aika nuorella iällä, siis myöskin 50, 60, 70, 80-luvulla syntyneet. Ja että 10-vuotiaat on esimerkiksi 80-luvun Suomessa ihan aktiivisesti keräilleet pornoa. Tällaisena ikään kuin kaveriporukan hommana ja tietynlaisena niin kuin vertaisseksuaalikasvatuksena, joka edeltää sitten koulujen hyvin lisääntymisiä ehkä varottelevaakin valistusta. Eikä vaikuttaa, että sinällään se niin kuin lasten uteliaisuus pornon suhteen ei ole erityisen uutta. Mutta tietenkin se
porno nykyään on vähän erilaista kuin se 80-luvun porno, että asiathan on tietenkin muuttunut. Mutta voimme ajatella, että nämä samat ihmiset, joiden lapset nyt hakee kännykällään pornoa, on osittain niitä samoja, jotka on niitä lehtiä keräillyt ja tyykkailu paperinkeräyssäiliöistä aikaisemmin. Kaisa, tuleeko sulle vastaan syytöksiä, koska sä edustat tätä alaa, niin esimerkiksi median taholta, muun median taholta tai muiden huolestuneiden tahojen taholta? No, mä saan yllättävän vähän ihan suoraan tällaista palautetta, mutta tietysti näitä lehtijuttuja on paljon ja musta ne on harmiteltavan ympäri pyöreitä. Ja näitä kertomuksia siitä, kuinka silloin jo aikanaan 60-, 70-, 80-luvulla on tosiaan näitä lehtiä löydetty kuka mistäkin. Aika moni sanoo, että no isän lehtiä tuli luettua, kun niitä tuli löydettyä jostakin. Että ei tämä tosiaan mikään uusi ilmiö ole. Että joskus tuntuu siltä, että ihan niin kuin puhuttaisiin ihan uudesta asiasta. Että totta kai netistä sä näet paljon helpommin, paljon rajumpaa tavaraa kuin aikanaan lehdistä. Mutta toisaalta netistä sä löydät, näet paljon muutakin rajua tavaraa kuin pelkästään porno. Tähän voisi ehkä jatkaa, että ehkä tämä kysymys on kuitenkin laajemmin kokonaisvaltaisemmin siitä, että kun meillä on uusia mediavälineitä ja uusia keinoja olla erilaisen materiaalin äärellä nuoresta iästä alkaen, että mitä me niin kuin yhteiskunnassa yleisemmin sille asialle tehdään. Ja just nämä tulokset mun mielestä kertoo siitä, että meillä netin ääressä ollaan paljon yksin, ja jos sitä eilen uutisissa just todettiin, että jos lapsen netissä olo aikaa rajoitetaan, niin välttämättä ei kuitenkaan sitten tiedetä tai kiinnitetä huomiota siihen, mitä sieltä sitten katsotaan. Mä en muuten ylipäätään ymmärrä, mitä ihmettä älypuhelimilla on tekemistä alakoululaisten käytössä. Mä en ymmärrä, mitä ne niillä tekee. Eikö äiti saa tekstiviestillä tai puhelimitse kiinni? Mitä, niin kun, että täällä on niin kun lapsilla aika paljon kaikenlaisia välineitä käytössään. Me puhutaan sitten huolekkaasti siitä, että mitä pitäisi tehdä pornolle, ehkä pitäisi tehdä jotain niille puhelimille. Osmo. Niin, tässä on nyt kaksi näkökulmaa. On lasten näkökulma ja aikuisten näkökulma. Jos me nyt tarkoitetaan lapsilla jotakin alle 10-vuotiaita tässä, niin mä rinnastaisin tämän semmoiseen tutkimukseen, mitä mä olen aikaisemmin tehnyt. Siis Suomessahan ei mun ymmärtääkseni ole tutkittu niin kuin lasten pornon käyttöä varsinaisesti, mutta mä olen itse tutkinut lasten seksileikkejä, mitä siis lapset leikkii keskuudessaan, niitä lääkärileikkiä ja kaiken näistä toisen kehon tutkimista, ja siellähän ikään kuin stimuloidaan myöskin lasten keskeisiä yhdyntiä, kun halutaan vähän kokeilla, että miltä se aikuisten leikit oikein tuntuu lapsista taas. Niin tässä on nyt se kaksi näkökulmaa, se lasten ja aikuisten, ja lasten näkökulma on se, kun mä olen tutkinut tällaisten seksuaalisten oma-elämänkertojen kautta sitä, jossa aikuiset on muistelleet omaa lapsuutta ja näitä seksileikkejä. Niitä muuten on noin joka toinen lapsi kertonut harrastaneensa lapsuudessaan, siis alle kouluikäisenä. Niin silloin aina, kun ne leikit olivat jääneet lasten välisiksi, että aikuiset ei ollut saanut niistä tietää, niin aikuisina näillä samoilla ihmisillä oli hyviä muistoja niistä, jos ne kohtasivat sen lapsulla leikkitoverin, ne yhdessä vähän ehkä hymyili ja naureskeli ja muistelivat niitä niin kuin hyvällä mielellä. Mutta jos silloin lapsuudessa vanhemmat olivat saaneet tietää, aikuiset olivat saaneet tietää siitä, ne olivat aina reagoineet siihen niin kuin kielteisesti, ahdistuneesti, huolestuneesti, usein jopa erottaneet lapset pysyvästi toisista, että ei saaneet enää koskaan leikkiä keskenään, kun ne on tällaista leikkineet. Ja näille ihmisille aikuisuudessa oli aina jäänyt ahdistavia kokemuksia siitä lapsuuden seksileikistä. Ja nimenomaan siksi, että aikuiset oli tullut siihen väliin puuttuneet ja leimanneet sen jotenkin omituiseksi. Eli tässä niin kuin tämä lasten ja aikuisten maailma varmaan pornossa on ihan samalla tavalla. Siis tämä ahdistuspuhe on, tai huolestunut puhe on sitä, että jos aikuinen saa tietää ja havaitsee lapsensa tekevän tätä, niin itse olisin enemmän huolissaan sitä, että mitä se aikuisen reaktio siihen lapseen tulee vaikuttamaan sen sijaan, että mitä se porno siihen vaikuttaa.
jos mä vielä tähän sanoisin sen, että mihin viitasit se, että netissä on kaikenlaista muutakin tavaraa, joka voi herättää huolta, mutta ihan vastaavalla tavalla siis televisiossa pohtii, mitä uutisissa tulee, millaista esimerkiksi tuotantoeläinten kohtelua kuvaavaa materiaalia voi nähdä netistä tai telkkarista. Et jos on jo 7-vuotiaana tätä kattelee, niin ei porno mikä erityistapaus siinä, mikä voi herättää hämmennystä ja ahdistusta mahdollisesti. Eli minusta kaikessa on oikeastaan kasvattajan vastuu on myös media kasvattaa, selittää, jos lapsella on hämmennystä tai jotain pelkoa kulttuuristen kuvien edessä. Mutta en näe mitään syytä, että porno olisi niin kuin erityistapaus, että on aika paljon muutakin niin kuin mediamatskua, joka voi pientä mieltä aika lailla hämmentää. Itse kyllä muistan hyvin pienenä, että kun elokuvassa lähestyi alaston kohtaus tai joku vastaava, että paljasta pintaa mahdollisesti oli tulossa esiin, niin mä en ahdistunut lainkaan siitä, että sitä on tulossa esiin, vaan siitä, kenen seurassa mä katsoin sitä. Eli jos mä katsoin vanhempien kanssa, niin se oli kiusallista. Eli tämä ilmeisesti viittaa juuri tähän, mitä Osmokin sanoi tuossa äsken, että se ahdistus on usein peräisin siitä vanhemmasta, joka on huolissaan mahdollisesti. Suomalaisen kirjallisuuden seurahan keräs viime vuonna pornokokemuksia. Ja tämä keräs oli nimeltään, siinä oli hämähäkki väärinpäin. Ja tämä materiaali arkistoitiin Kansanrunouden arkistoon. Ja tässä on jotain mun mielestä kauhean kaunista ja lyyristä. Sä olet Susanna jotenkin mukana tässä kuviossa. Joo, eli meitä on useampi ihminen ja Lauran kanssa samassa tutkimusryhmässä. Eli meitä kiinnosti ihan tällaisen muistitietoaineiston avulla jotenkin päästä käsiksi siihen, että miten pornoa on koettu tai miten ylipäätään on ymmärretty. Koska mehän ei tietää hirveän paljon oikeastaan yhtään mitään, tai hyvin vähän määrällisten tutkimusten ulkopuolella suomalaisten pornokäytöstä. Eli on jotain niin kuin lukuja siitä, kuinka monta prosenttia ehkä ja näin edelleen, mutta se, miten porno on läsnä arjessa eri vuosikymmeninä, niin se on hyvin paljon kartoittamatonta aluetta. Ei tosi vaan Suomessa, vaan oikeastaan vähän joka paikassa. Ja aineisto ei ole sille määrisesti hirveän suuri. Mä muistat sä, Laura, montako vastaajaa siinä oli, mutta siis se on 750 liuskaa sitä on eri menetelmillä tallennettua tai kirjoitettua. Mutta siinä on aika mukava kirjo, että on vanhimmat on 20-luvulla syntyneitä ja nuorimmat 90-luvulla syntyneitä vastaajista. Eli hyvin eri mediamaisemaan syntyneitä ihmisiä ja hyvin eri, niin kuin eri puolille Suomea. Ja eri tyylillä myöskin kirjoittavia. Teistä mitään niin kuin yleistää ei pysty tietenkään tuommoisen aineiston perusteella, mutta ei se toivota meillä ole pyrkimyksenäkään siinä. Niin täällä on SKS ollut tällaisia kysymyksiä kuin, mitä sana porno mielessäsi tarkoittaa, onko sinulla muistikuvia pornon säilyttämisestä, onko sinulla pornon säätelyn lainsäädäntö, niihin muutoksiin liittyviä muistoja tai muistikuvia pornon jakamisesta yhtä ystävien kesken. Ja sitten on näitä mediakuvia, että entä missä pornoa on mielikuvisen mukaan katsottu ja muistatko televisiossa esittyjä pornoelokuvia ja näin poispäin. Ja tämä jossain vaiheessa tulee ilmeisesti julki sieltä Kansanrunousarkistosta. No aineistohan on sinne tallennettu ja sitä tutkaillaan, että miten me sitten niitä tuloksia julkistetaan, koska tuo on tosiaan aika, sitä ei kauheasti voi yleistää, että se on aika anekdotaalista, mutta me ollaan tekemässä tästä menetelmäartikkeleja, katsotaan sitten, että mitä ikään kuin julkisuuteen tai siis laajempaan, kun tiedeyhteisölle siitä kirjoitellaan, mutta varmaan joku ihan myös tälle yleistajuinen, ehkä kiinnostavakin teksti tehdään kyllä jo. No Kaisa, sä oot ollut, onko nyt vuoden ollut päätoimittaja näissä suomalaisissa miestenlehdissä, niin kuin se oli se työjako ollut mennyt? On vähän toista vuotta, mutta että alalla on ollut 11 vuotta. No kerro, miten suomalainen porno syntyy? Miten tätä aineistoa tuotetaan? Ketkä siellä on tekijöinä? No yksi sellainen hämmästyksen aihe usein, kun mä tästä puhun, on se, että naisia on hirveän paljon tällä alalla nykyään. Mulla 3 luottovalokuvaajasta 2 on naisia. Kirjoittajissa on enemmän naisia kuin miehiä. Sitten tietysti mallit on enimmäkseen naisia sattuneesta syystä. Ja tämä on ehkä yksi semmoinen hämmästyksen aihe tosiaan aina. Ja sitten ehkä se, että mielikuvat ihmisillä on aika fantasia maailmasta peräisin olevia siitä, että millä tavalla näitä lehtiä tehdään. Että meidän toimitus on varmasti aika tylsä monen mielestä, jos sinne tulisi käymään. Että siellä on ihan
tietokoneita ja pöytiä, eikä juoksentele alastomat mallit pitkin poikin. Se on aika erilaista kuin mitä se on joskus silloin 70-80-luvulla ollut, jolloin on tietysti vähän isommalla rahalla tehty suuremmalle määrälle lukijoita lehtiä kuin mitä tällä hetkellä tehdään. Ja kuvia ostetaan ulkomailta, kuvataan Suomessa suomalaisia naisia enimmäkseen. Kaikista tehdään kirjalliset sopimukset, kun me kuvataan jotakin. Että mielikuvat ehkä siitä, että millä tavalla tätä työtä tehdään, on hyvinkin erilaiset kuin mitä se todellisuus sitten on. Mitä on sellaisia tyypillisimpiä väärinkäsityksiä, mitä sä joudut oikomaan ihmisiltä? No ehkä yksi semmoinen on se, että meillä on isot studiot olemassa, jossa me tehdään kuvauksia ja tosiaan sitten näitä malleja juoksentelee alastamana toimituksen käytävillä. Että tämä on ehkä semmoinen yleisin ennakkoluulo. Laura, sä voisit oikeastaan, koska olet tutkinut tätä viihdelehtien ja miestenlehtien historiaa, niin kertoo niin kuin pelkistetysti sen kaaren, että mistä mihin on menty, koska homma on alkanut ja miten se on muuttunut ja miten on siirrytty eri välineisiin. No, muutamia yksittäisiä nimikkeitä on julkaistu jo 30-luvun puolella, vai oliko jopa 20-luvun puolella yksi. Joka tapauksessa voidaan sanoa, että tämä lehtikenttä alko löytää muotoaan ja konseptejaan heti sodan jälkeen, eli ensimmäinen mun tulkinnan mukaan varsinainen miesten lehti aloitti toimintansa vuonna 1945. Näytenumero tuli jo 1944 vuoden puolella. Ja se, mikä näissä varhaisvaiheen lehdissä on kiinnostavaa, on se, että siellä puhuteltiin että rintamalta kotiin palaavaa sotilasta. Ja tästä kertoo myöskin nämä sekä sisällöt, pääkirjoitukset, että nämä miesten lehtien nimikkeet, eli siellä oli Jermua ja siellä oli Me miehet ja Miesten mies, Aatami, tämmöisiä juurevia otsikoita näille suhteellisen kepeille sisällöille. Ja mukana oli sitten kiinnostavasti myöskin tätä sodanjälkeisen ajan poliittista keskustelua, että, oli niin kun, että niillä oli hyvin voimakkaasti tämmöinen poliittinen funktio selvästikin, että oli ikään kuin tämmöinen julkaisufoorumi, jossa käsitellä tietynlaisia poliittisia kantoja, mikä ei ehkä ihan muilla alueilla olisi ollut suotavaa tai mahdollista. Toinen tämmöinen merkittävä piirre on se, että niin kuin populaarilehdistössä yleensäkin, niin tietysti kuvamateriaalia tuotiin paljon ulkomailta, eli Suomessa varmasti kiersi hyvin paljon samantyyppinen sisältö kuin muuallakin Pohjois-Euroopassa, Pohjoismaissa. Ja tämä materiaali pääsääntöisesti angloamerikkalaista alkuperää. Ja siellä sitten näiden muutamien pin-up-kuvien ohessa sitten työstettiin toisen maailmansodan tapahtumia. Eli tässä näillä lehdillä on ollut hyvin paljon tämmöisiä muitakin funktioita ja tehtäviä tuossa vaiheessa, kun tämä kiihoitus. Ja mä olenkin puhunut siitä, että tässä myöskin tämmöistä poliittista lukijaa kiihotetaan erilaisiin poliittisiin kantoihin ja aatteisiin. 60-luvulta eteenpäin tämä alkaa pikkuhiljaa ikään kuin tiivistyä tämä seksikäsittely ja yksi, mikä on tämmöinen olennainen piirre, ja varmaan se on säilynyt edelleenkin, että nämä lukijan tarinat on hyvin, hyvin keskeinen osa tätä suomalaisten miesten lehtien tämmöistä seksisisältöä. Eli lukijan tarinat on niin kuin se yksi olennainen sisältö, ja siellä sitten kaikenlaiset näkemykset saavat kukkia. Että kun me puhutaan pornosta, mielikuvat tulee ikään kuin nykynäkökulmasta aika voimakkaasti tällaiseen visuaaliseen tai audiovisuaaliseen tapahtumaan, mutta se, mikä on ehkä kaikkein sinnikkään tai olennaisin piirre, on tässä se teksti. Tekstin tuottaminen, kirjoittaminen ja lukeminen, niiden tarinoiden seuraaminen lukijana ja kirjoittajana.
Mäkin oikeastaan haluaisin ottaa tällaisen näkökulman tähän historiaan ja tähän aikaan, koska meillähän on ehkä mielikuva tai tämmöinen kuvitelma, että 60-luku olisi ollut radikaalia aikaa jollakin tavalla. Tietysti jo suhteessa siihen sitä edeltäneeseen aikaan sitä olikin, mutta kun mennään nyt näihin seksilehtiin ja nimenomaan Jalluun, joka oli silloin tämä johtava miestenlehti 60-luvulla, ja sillä hän oli raju levikki jossain vaiheessa sen ansiosta, kun se oli nämä Capes Liorin muistelmat. Ja perspektiivinä vaan, että mitä on porno, niin mä olen itse aikoinaan tutkinut lehdistössä tapahtunutta seksuaalisuuden käsittelytapoja muutosta 60-luvun alusta nykypäivään. Ja tutustuin silloin tähän 60-luvun Jalluun myöskin aika hyvin. Niin se kuvamaailma siinä Jallussa oli lähinnä bikini-asuisia Hollywoodin filmitähtiä. Ei siellä ollut mitään paljasta pintaa sen enempää. Ja esimerkiksi tämä Capes Lior oli aina täysissä pukeissa näissä haastatteluissa. Hän ei riisuutunut lainkaan. Ja siitä huolimatta se oli kohutarina. Ja sillä myytiin sitä lehteä jopa 100 000 irtonumeroa silloin. Että se perspektiivi siihen, että mikä oli 60-luvun pornoa, on aivan eri maailma kuin nykypäivänä. Ja se oli olevinaan radikaalia silloin. Mistä tämä syntyy, tämä paljastamisen tunne sitten, jos ollaan täysissä pukeissa ja tekstiä vaan luetaan siellä? No tietysti tähän liittyy niin paljon muuta, mitä tapahtui silloin, mitä kaikkia keskusteltiin julkisuudessa. Ja kyllähän se pikkuhiljaa alkoi muuttua nämä sisällötkin, että tuli jopa paljaita rintoja sinne lehteen pikkuhiljaa siellä, että näin radikaalia pornoa sitten loppujen lopuksi saatiin esille. Joo, kyllä varmaan tuossa kohtaa täytyy nimenomaan palata sinne ehkä sinne kaunokirjallisuuteen ja siihen tunnustamisen ja paljastamisen salaisuuksien julkistamisen logiikkaa laajemmin kuin sitten siihen, että riisutaan vaan vaatteet, vaan että se lähtee täältä kauempaa siitä koko ajatuksesta, että meillä on salaisuuksia ja paljastettavia puolia itsessämme, joita sitten tirkistellään ja katsellaan. Niin kyllähän Hannu Salaman juhannustanssit noihin aikoihin pornografisena tuomattiin myöskin Hiltusen Pilasaarnan vuoksi, johon oli yhdistetty hieman pornografista sanastoa, jolloin ilmeisesti vaikutus oli vähän samankaltainen kuin rajuissa Jallulehdessä sitten. Pornohan on tavallaan intiimin alueelle menemistä ja toisaalta niin kuin julkisuus, niin kuin me on koko ajan tässä koettu, ainakin minä olen viime vuosikymmenä kokenut, että julkisuus on koko ajan lähentynyt sitä intiimin aluetta. Onko tämä jollain tavalla olennaisesti muuttanut sitä, miten porno toimii, miten pornoa tehdään? Olisi kysymys ymmärrettävä? Se tuli jotenkin vaikeasti mun suustani. No siis on vähän vaikea sanoa, että mikä johtuu mistä tai mikä selittää mitä. Et mä oon itse viimeisen vuosikymmenen siis tutkinut nettipornoa, muutakin kyllä, mutta aika paljon sitä nettipornoa. Ja voisin sanoa, että ne muutokset, mitä tavallaan pornossa on tapahtunut, niin yksi niitä selittävä asia on ihan selvästi tuotantolevitysteknologian muutos, eli digitaalinen media, laajasti tietoverkot myös, mutta myös digitaalinen kuvantaminen, kuvien ottaminen, näin edelleen. Ja sitten tietty tähän liittyen myöskin levitys on muuttunut, ja tämä taas on vaikuttanut säätelyyn, eli perinteinen tällä ennakkotarkastukseen ja perustuva säätely ei oikein päde tällaisessa enemmän nettimaailmassa. Ja tämä on siis tällainen kehitys, mistä me ollaan Karina Nikusen ja Lauran kanssa ollaan jossain vaiheessa kirjoitettu pornoistumisena, mutta tarkoitettiin nimenomaan sitä, miten pornon kulttuurinen asema ja näkyvyys on muuttunut. Eli yhtäältä on tämä teknologiset muutokset, sitten on institutionaalinen säätelymuutos, ja sitten kolmantena on tämmöinen ikään kuin pornolla flirttaaminen valtavirtaisemmassa kulttuurissa. Tarkoittaa niin kuin Hennes ja Mauritsin alusvaatemainokset tuolla kaduilla, ainakin koin ne juuri tämän kaltaiseksi. Et ole ainoa, joka näin on. Tästähän on paljon kirjoitettu, mutta vaikka musiikkivideoestetiikasta on puhuttu ja mainontana, tai miten jostain Ron Jeremystä tulee tosi TV-tähti ja näin edelleen. Et voi kyllä sanoa, musta ihan selvästi voi sanoa, että muutoksia on tapahtunut siinä, miten pornoa tuotetaan, levitetään ja ylipäätään miten siitä puhutaan, mitä sen kuvastolla flirttaillaan tai leikitään.
Mutta mä oon vähän skeptinen tämän pornoistuminen käsitteen suhteen, vaikka olen itsekin sitä käyttänyt, koska se jotenkin antaa ymmärtää, että porno on tuolla ulkona ja tunkee meidän kulttuuriin, kun kyse on siitä pikemmin toisinpäin, että porno on osa kulttuureita, kun etään siilta pois näkyvistä, ja se on vähän hankalampaa näinä päivinä kuin vielä vaikka 60-luvulla. Vastaavan esimerkin voisin kertoa nimenomaan tästä, kun kysyit julkisuudesta, ja en pysty enää toistamaan sitä kysymystä. Mutta, en minäkään. Nimenomaan tässä jo mainitulla 60-luvulla oli tämmöinen lehti esimerkiksi. Mä jo mainitsin aikaisemmin, että miesten lehdissä käsiteltiin 50- ja 60-luvulla paljon politiikkaa. Muutaman vuoden ilmestyi tämmöinen VIP-niminen miesten lehti, joka hyvin eksplisiittisesti esitteli politiikan aiheita, huippupoliitikkoja, niitä henkilöitä, jotka edelleenkin ovat vallan huipulla, silloin vielä nuoria miehiä, mutta siellä esiintyivät saunakabineteissaan tukkamärkänä ja rintapaljaana, olutpullot edessä, ja pohtivat milloin mitäkin näissä lehden kuvasarjoissa, ja sitten näiden ikään kuin juttusarjojen yhteyteen sitten näitä keskiaukaimia, jossa on alastomia naisia ja näin poispäin. Tämä tämmöinen porno ja politiikan yhdistelmä on mun mielestä erinomaisen kiinnostava. Mä ehkä sen sijaan, että kysyisin, että miten porno on tullut, niin voisin puhua siitä, että miten porno on ollut ikään kuin jotenkin tullut oleeksi ikään kuin yhteydessä poliittiseen esittämiseen, tämmöiseen 60-luvulaisen uuden tai tuoreen modernin politiikan kuvastoihin. Ja musta on kiinnostavaa se, että tämä on ollut niin vahvasti läsnä pornolehdissä tämä politiikka, mitä se kertoo siitä, että millainen poliittinen kulttuuri meillä ehkä on. Mutta se on selvää, että tämmöisiä saunatarinoita, missä Jyrki Katainen ja muut paljasrintaisina pornolehden välissä puisivat budjettien raameja, ei kyllä ehkä nykypäivänä enää olisi mahdollista, että siinä mielessä tämä porno on niin kuin jossain toisaalla. Kaisa. Aika turhaa jo varmaan mennä Jyrki Kataiselta kysyyn, että tulisitko. Eipä ole paljon näkynyt. Mutta tuolla 60-luvulla oli jotenkin Kekkosen iso paljas kalju oli kaiken yläpuolella, ja silloin tämä vallan jännit oli vähän toisenlainen kuin nyt ilmeisesti. Onko Osmo? Joo, mä vähän jatkaisin siitä, mitä Susanna jo avasi teknologiasta. Eli se, kun me keskusteltiin jo vähän tästä huolipuheesta, ja mistä se on peräisin ja miksi sitä esiintyy, niin sehän on, jos ajatellaan niin kuin historian saatossa, niin sehän on liittynyt nimenomaan tähän teknologian kehityksiin, uusiin tapoihin tuottaa pornoa. Se uusi teknologia tuottaa sen huolen, että mitä tämä teknologia nyt tekee sille pornolle. Se oli aikoinaan kirjapainotaito, yhtäkkiä kansan syviin riviin alkoi levitä tekstejä, sitten oli valokuvaustaito, tuli muun muassa nämä ranskalaiset postikortit, jotka oli kauheata pornoa ja huolestuttavaa silloin. Sitten tuli elokuva, sitten tuli video ja niin edelleen. Siis aina se uusi teknologia, nyt on nämä nopeat high speed internetyhteydet, joka on nyt se viimeinen huolenaihe. Että se internetporno ei ollut se huolestuttava, vaan tämä high speed nopeus on nyt se huolestuttava asia, mikä muuttaa kaiken ja muuttaa myöskin. Yhdysvalloissahan on tällainen yksi kristillinen koulukunta, joka nyt tämä high speed porno niin kuin merkeissä väittää, että se tulee johtamaan miehillä erektio-ongelmia. Kun ne katsoo pornoa tällaisella nopealla yhteydellä, niin ne ei enää saa erektiota sen jälkeen. Tämä liittyy pelkästään tähän uuteen teknologiaan. Ja kun vanhoilla teknologioilla ei ole näyttöä siitä, nyt kun niissä on tutkittu vielä, nyt voidaan väittää, että uusi teknologia nyt tekee se, mihin se vanha ei pystynyt. Niin, ja huoli on tietysti sillä sukupolvella, joka ei hallitse sitä uutta teknologiaa, koska se on aina se nuorempi sukupolvi, jolloin tämä vanhemmat huolestuneet ja nuoremmat vähemmän huolestuneet dynamiikka on taas olemassa, kuin aiemminkin puhuttiin. Miten Kaisa, sun mielestä valtavirtakulttuuri nyt onko se vaikuttanut se muutos, mikä on sanotaan niin kauan kuin sä oot ollut mukana tässä bisneksessä ja seurannut sitä, niin miten se on vaikuttanut itse pornotuotantoon ja sen luonteeseen? Onko siinä ollut muutoksia viimeisen 10 vuoden aikana? Yksi iso muutos on tietysti se, että jokainen, jolla on kamera ja nettiyhteys, niin pystyy nykyään tekemään itse pornoa.
Eli se on semmoinen iso muutos, että se ei ole enää sellaista, mitä me tekijät tarjotaan, vaan aika moni tekee sitä itse netissä omaksi ilokseen, naapureiden iloksi. Se on yksi ehkä semmoinen iso muutos. Ja sillä tavalla lehdet on tässä viime vuosina muuttunut, että kun puhutaan, että aina sitä on lehdistössäkin, että mennään rajumpaan suuntaan. Itse asiassa me on menty hillitympään suuntaan tässä viimeisen muutaman vuoden aikana. Ja jos vertaa tuonne johonkin 80-luvun lopun lehtiin, niin siellä on sellaista materiaalia, mitä mä en suostu missään tapauksessa tänä päivänä julkaiseen enää. Mitä muut on mieltä tästä itepornosta, tästä amatööripornosta, joka selvästi välineiden keventyessä ja helpottuessa, käytön helpottuessa on vallannut alaa. Netissähän tämä on helposti nähtävissä. No sehän on muuttanut siis nettipornon kenttää aika paljon. Siis mä olin itse keräämään aineistoni 2002 ja siitä oli pian aika historiallista siitä tutkimuksesta tietenkin. Siis 2005 YouTuben innoittamat erilaiset videojakosivustot mahdollisesti paitsi ilmaisen omien kokoelmien ja myöskin erilaisten kaupallisten teasereiden, trailereiden helpon levittämisen ja ihan uudella skaalalla ja hakutoiminnot plus muut muuttui hyvin paljon, mutta se yksi mikä siihen liittyy oli tämä harrastelijasisällön voimakas kasvu, että ihan amatööriporno sinällään nyt uutta ole, että Polaroid-kamera, eihän sitä koskaan käytetty, no johonkin muuhunkin varmaan, mutta aika lailla pornoon, ja toisaalta myöskin videokamerat, siis VHS:t. Koska näihin no, molemmat sellaisia, totta kai myöskin perinteiset kamerat, mutta tällaiseen fotokemialliseen kuvien tuotantoon on kuitenkin liittynyt aina tämä, että kuvat pitää kehittää jossain ja sitten joku voi niitä katella. Ja kaikki ei välttämättä siitä tykkää, osa nimenomaan tykkää siitä. Mutta tämä niin kuin helppo kuvien tekeminen, ja sitähän on spekuloitu paljon sillä, että Yhdysvaltain niin pornoteollisuuden, siis nimenomaan elokuvia tuottavien studioiden alamäki johtuu osittain harrastelijapornon kasvaneesta määrästä, mutta näkisin, että kyllä tällaiset niin kuin tube-tyyppiset sisällöt on siinä ihan yhtä olennaisena elementtinä. Jotkuthan on hirveän optimistisia sen suhteen, että harrastelijaporno nimenomaan tällaista reilun kaupan luomupornoa versus tällaiselle joskus paremmin, joskus huonommin perustellulle ajatukselle siitä, mitä pornoteollisuus sitten on, koska sehän ei ole yksi asia tietenkään, missä pornoa tehdään ja miten kaupallisiin syyn tai motiiveen. Mutta tavallaan se, että jossain harrastelijavideossa tyypit hymyilee ja näyttää tyytyväiseltä, ei se kerro mitään siitä, onko niillä ihmisten lupa näiden kuvien levittämiseen, on paljon myöskin tällaisia kostoteemaisia sivuja ja näin edelleen. Eli paljon itse asiassa pornotutkimuksessa on ollut semmoinen, ja pornoon liittyvässä puheessa ongelma, että jotenkin kuvia katsomalla pyritään hirveästi ymmärtämään, miten ne on tuotettu. Että jos joku näyttää iloiselta, niin sitten se on varmaan hyvä meininki. Ja jos siinä on tästä jotain kontrollialistusjuttua, niin varmaan on niin kuin huonot fiilikset sitten, mutta sehän on aika kehnoa. Että ylipäätään niin kuin tästä pornotuotannosta tietetään hyvin, hyvin vähän, ja myöskin tähän harrastelijapornoon liittyvä ehkä optimismi saattaa olla tietyllä määrin naivia osittain. Koska se rakentaa sitä niin kuin vastaakkainasettelua, että on tämä paha pornoteollisuus kaupallinen, ja sitten on nämä onnelliset tavikset, jotka pyllistelee kameralle. Useathan näin tekeekin, mutta siinä voi olla kaikkea muutakin, mitä me ei voida tietää vaan kuvia katsomalla. Niin sä oot sanonut jossain, että esimerkiksi itä-eurooppalainen porno on aika tutkimatonta aluetta, Unkari, Tšekki, jossa te on tehty paljon, että siitä tuotannosta ja tuotanto-olosuhteista ei ole paljon tietoa. No hyvin vähän. Hyvin vähän siis suhteessa siihen, miten isoa se tuotanto on ollut siis 90-luvun alusta saakka. Et mä olen löytänyt ihan pari, kolme artikkelia. Laura Osmo, teidän kommentti tähän amatööristymiseen. Jos mä nyt sen verran voin siteerata tätä meidän tekeillä olevaa tutkimusta tästä muistitietoaineistosta, niin sen voin sanoa, että siellä useassa kohdassa muistan tässä aineistossa tuli esiin tämä toive siitä, että olisi varioidumpia hahmoja ja erilaisemman näköisiä ihmisiä niissä kuvissa. Ja tämä olikin yksi semmoinen ikään kuin siihen ylipäätään tähän aiheen harrastamiseen liittyvä piirre, että etsittiin
kuin itseään viedyttäviä kuvia tai, tai aineistoja tai tekstejä, että siis se vaatii semmoista seulomista sieltä laajasta materiaalista. Ja tämä, nämä itse tehdyt materiaalit on tietysti yksi tämmöinen mielenkiinnon kohde, että se näyttää jotenkin toisin. No, yksi semmoinen yleinen median kehityssuuntahan on tietysti se, että kun aikoinaan keskusteltiin seksistä ja pornosta, niin sitten se niin kuin yleisellä tasolla, niin sitten se tuli yhä henkilökohtaisemmaksi. Sitten nämä julkkikset alkoi oikeastaan esitellä, paljastella omaa seksielämäänsä ja riisuutuakin ja niin edelleen. Eli siitä tuli tämmöinen henkilökohtaisempi asia, että se ei ollut enää joku kaukainen keskusteltava asia, vaan siitä tuli henkilökohtainen. Ja sen myötä tietysti myöskin nämä fantasiat, mitä ihmisillä on seksistä, ne alkoi muuttua henkilökohtaisemmaksi sillä tavalla, että jos oli vaikka tällaista niin kuin paljastelufantasiaa, niin nyt tämä uusi teknologia sitten mahdollistaa toteuttaa sen ja fantasioida siitä, että mitä ne katsojat ajattelee ja tuntee, jos ne näkee mun kuvani nyt siellä netissä. Että mä en ole tutkinut tätä asiaa, mutta niin kuin sanoisin, mielen tasolla olen tietysti vähän pohtinut sitä, että mitkä mielen prosessit siitä lähtee liikkeelle, kun ajattelee, että nyt joku näkee minut tällä tavalla paljastettuna. Ja kiihottuu, kun se, joka näkee minut. Tässä on tämä niin kuin objekti-subjekti-tilanne koko ajan olemassa, ihan niin kuin pornossakin. Että kumpi viehättää itseä, olla katsojana vai katseltavana. Ja siinähän on tämä sukupuolten jonkunlainen pieni ero edelleen olemassa, että naiset mieluummin on katseltavana ja miehet mieluummin katselijana. Eli tämä asetelma, mikä tietysti tekee myöskin näistä seksilehtien kuvituksista vähän yksipuolista sukupuolen mukaan. Että tämä asia on niin kuin hirveän hitaasti muuttunut. Oletko Kaisa samaa mieltä? Naiset on mieluummin katseltavana ja miehet katselijoina. Joo, kyllähän se tällä tavalla menee ja sen verran, mitä mä nyt mallien kanssa olen puhunut joskus enemmänkin aiheesta, niin hirveän monella on motiivina lähteä kuvauksiin se, että heitä kiihottaa se, että lukijat katsoo. Sä oot sanonut, että tässä on pientä niin kuin epäsynkkaa sen suhteen, että mitä yleisö haluaa nähdä ja mitä nämä mallit usein luulee niiden haluavan nähdä. Eli sanotaanko tämmöinen jako luomu vastaan ylituunatut silikonimallit? Ja naisilla on monta kertaa se käsitys, että heidän pitäisi olla hyvinkin tämmöisiä amerikkalaistyyppisesti tuunattuja kelvatakseen lehtiin. Ja se on naisten itse itselleen luoma mielikuva, eikä suinkaan se, mitä miehet haluaa. Miehet haluaisi katsoa paljon enemmän sellaisia tavallisen näköisiä naisia, niin sanottua naapurin tyttöä tai naistakin. Ja sitten niiden mallien löytäminen, jotka uskaltaa lähteä semmoisena tavallisen näköisinä, tavallisen kokoisina, ehkä vähän vanhempinakin, niin se on vähän vaikeampaa, koska se itse kritiikki naisilla ehkä on niin kova, että enhän mä nyt voi. Ja se tietysti harmittaa mua kauheasti, koska mä haluaisin lukijoille tarjota tietysti sitä, mitä he haluaisivat katsoa, ja sitten näiden mallien saaminen on hyvinkin vaikeaa välillä. Eikö se ole ihan yleistettävissä, että on hirveän vaikea monilla ihmisillä lähestyä toisia omana itsenään? Sen sijaan on helpompaa lähestyä jonkun roolin kautta, ikään kuin pornomallina, pornimallin näköisenä. Mä olen siis oikeassa. Vedetään vielä tämmöinen hyvä paha jako tähän. Siis mä en tarkoita, että tuomittaisiin tässä tai ylistettäisiin, mutta että miksi pornoa tehdään? Onko se hyvä vai paha? Pitääkö sitä olla? No ilmeisesti pitää, koska kysyntä on niin suurta, mutta jollain tavalla tätä hyvyyden pahuuden pohdintaa mä toivoisin teiltä vielä tähän. Minkä te koette negatiivisena tässä koko bisneksessä? Mikä on vääristymä ja mikä on ihan itsestään selvä asia? No, hyvä paha, porno, hyvä paha kysymystä minulta on esitetty aika paljon. Mä tapaan sanoa, että kysymys on väärin asetettu, koska se olettaa sitä, että me tiedetään, mikä se porno on ja että se on yksi asia. Mutta se on tällainen kaatokategoria, minkä alla tehdään kaikenlaista ja kaikista lajityypeistä
mun mielestä porno nimenomaan on niitä, jotka on eniten sisäisten erojen jakamia. Ja tämä korostuu nettipornossa. Eli jos sanotaan kotiseutuni Kallion liikkeissä DVD-hyllyjä katsoo, niin siellä on ehkä niin kuin 5 kategoriaa, että on kotimaista ja sitten on jotain pariskunnille ja sitten on jotain anaali, ehkä joku homonurkkaus jossain. Kun taas netissä monestakin syystä, mistä nyt pidempään ehkä tässä alla puhumaan, niin lopulliset eronteot on loputtomia, hirveän tarkkoja. Et paitsi että kyse on erilaisista seksuaalisista haluista ja fantasioista, on myös kyse ruumistyyleistä, esiintymistyyleistä, näistä ympäristöistä, missä asioita tapahtuu, ja monesta muusta asiasta. Ja pornokeskustelussa on se ongelma, että jos halutaan vastustaa pornoa, niin etsitään esimerkkejä, jotka omasta mielestä on tuolla vastenmielisiä, väkivaltaisia, ongelmallisia. Ja taas jos porno halutaan puolustaa, löytyy paljon niin kuin luovaa, taiteellista, kokeilevaa, fantastista pornoa. Mutta yksi esimerkkihän ei kerro mitään muista, just sen takia, että nämä yksittäiset kuvat, tekstit, äänit pyrkii erottautumaan muista. Siis siinä missä harrastelijaporno pyrkii erottautumaan kaupallista tuotannosta, suomalainen, ruotsalaisesta, venäläisestä ja näin edelleen. Nämä eronteot on loputtomia. Ja sen takia jotenkin se menee hyvin haparoivaksi tämä yleistasolla puhuminen. Että olen törmännyt tässä vuosikymmenen aikana esimerkkeihin pornosta, joihin toivon, että en olisi törmännyt, mutta siis myöskin kaikenlaiseen muuhun. Että muista pornon perusfunktio kuitenkin on tämä seksuaalinen kiihottaminen. Mä en ymmärrä sitä niinkään tällaisena kulttuurisena symbolina tai vertauskuvana, toisin kuin monet muut tutkijat. Ja sitä kautta tietenkin sillä on oma funktionsa. Mutta se, mikä kiihottaa yhtä, niin ällöttää toista ja niin edelleen, että yleistäminen on hirveän vaikeaa. No niin, mä modifioinkin tämän kysymykseni, että miksi porno on hyvä asia teille muille? Niin me voidaan jättää tämä taivastelu ja tämä mun tyyperä, jonka mä itse asiassa tiesin sun vastauksia, koska täällä oli se aiemmin sulta kysytty yhdessä toisessa haastattelussa, jota, mutta yritinpä nyt edes. Mutta siis miksi porno on hieno asia? Totta kai porno on hieno asia, koska se on viihdettä, kiihoketta aikuisille. Ja mä haluan aina korostaa sitä, että se on nimenomaan tarkoitettu aikuisille. Ei meistä suomalaisista pornontekijöistä ainakaan kukaan halua tarjota sitä lapsille millään tasolla. Ja tietysti sitä löytyy paljon sitä huonoakin. Mutta mä luulen, että tänä päivänä ainakin Suomessa suurin osa tuotetusta pornosta on kyllä erittäin hyvin kaiken näköisen moraalisen tarkastelun kestävää. Ja täällä ei varmasti löydy ketään sellaista, joka pakotettaisiin kuviin tai tekemään jotakin. Ja mä puhun nyt nimenomaan näistä lehdistä, että mä en puhu nyt prostituutiosta, vaan mä puhun lehdistä ja muusta tämmöisestä selkeästä viihteestä. Ja mä taas sitten omista tutkimuslähtökohdista muistuttaisin tästä tämmöisen vastajulkisuuden funktioista ja siitä, että nimenomaan suomalaiset miestenlehdet on toiminut varhaisempien vuosikymmenien aikana tämmöisenä painekattilana tai jonkinlaisena paineen purkausjärjestelmänä, jossa sitten myöskin erilaisia seksiä ja seksuaalisuuteen liittyviä asioita on voitu yhteisesti jollain joukolla käsitellä. Näissähän on paljon tällaista valistuksellista aineista myöskin ollut ja samantyyppisiä huolenaiheita, kysymyksiä omien elinten koosta ja kelpoisuudesta on esitetty vuosikymmenien mittaan yhä uudelleen, eli tämmöinen kun näihin seksikysymyksiin liittyvät huolet on saanut jonkinlaisen oman foorumin, ja kyllä tämä on mielestäni tärkeää. Tässä tavallaan, jos lähtee siitä, että onko porno hyvä vai paha asia, niin siinä tulee se ydinkysymys, onko kiihottuminen hyvä vai paha asia. Eli jos on porno välineenä, joka auttaa ihmisiä kiihottumaan, niin onko se paha asia vai onko se hyvä asia? No ainakin seksuaaliterapiassa yleensä lähdetään siitä, että ihmisillä on vaikeuksia kiihottua ja vaikeuksia saada erektiota ja muuta. Että jos porno on siinä apuväline, niin silloin se on hyvä asia. Ja sitten tietysti se, mitä tässä ei ole niin kuin sanottu julki, joka on tietysti itsestäänselvyys kaikille läsnäolijoille, että pornohan on lähinnä itsetyydytystä varten.
Se on se pääasiallinen käyttötarkoitus, eli kiihoittua riittävästi itsetyydytystä varten. Se on tavanomainen pornon käyttöfunktio. Mutta sillä on tietysti myöskin parisuhteessa käyttöfunktioita. Ja sitten se yksi funktio siinä on se, että on ollut ja on ihmisiä, jotka ovat huolissaan siitä, että olenko minä ainoa maailmankaikkeudessa, jolla on tällaisia haluja ja viehtymyksiä seksuaalisesti. Ja niin kauan kuin niistä ei ole voinut puhua muiden kanssa, niin on saattanut kuvitella, että näin on, tosiaan on. Mutta nyt tämä pornon laajeneminen, sen eri variaatioiden tuleminen niin kuin nähtäville, auttaa ihmisiä niin kuin tunnistamaan sen, että hetkinen, onhan niitä muitakin ihmisiä, jotka on kiinnostunut tästä samasta asiasta, ja minä niin outo olekaan. Ja voin ehkä paremmin hyväksyä itseni niinä taipumuksina ja mieltymyksinä, joita minussa on. Että porno voi tarjota niin kuin tällaisen peilauspinnan, jossa voi tutkiskella itseä ja sitä, että mitä minä olen seksuaalisesti. Kiitos. Mä tiedän nyt 50% enemmän pornosta kuin ennen tätä keskustelua. Ja nyt me voitaisiin ottaa kysymyksiä sieltä yleisön joukosta. Muistutasin tässä vaiheessa, että tähän striimataan siis, niin kuin tuo kamera tuossa sanoi, striimataan Suomen Akatemian nettisivuille, niin että ihan olette tietoisia siitä, jos kysytte jotain. Ei mitään paineita. Ei mitään. No tulisiko jotain? UFO kysyy. Mulla on mikrofoni valmiina fallisessa tilassa siinä. Te olette niin kuin se Jutta Graanin mies, joka pitäisi mennä tuota pöydän alle ja huutaa kikkeli sieltä. Ja sitten, mä joskus ajatellut, että tuota, suomalainen tuommoinen iltapäivälehti julkisuus on sen suhde pornoon on kuin Jutta Graanin mies. Eli ne menee pöydän alle ja huutaa sieltä hävyttömyyksiä ja sitten sit se vaimo, joka on siinä päätoimittaja, naureskelee, että meidän mies siellä vaan, että vaan, se on tuommoinen vaan. Ja, että on vaikea puhua sitä asiasta muuten kuin tällä tämmöisellä sensaatiomaisella ja vähän naureskelevalla tai hysteerisellä tavalla. Kyllä mä puhun pehmeitä. Tulisiko kysymyksiä? Siellä. Joo, kiitos esityksestä. Mä kysyisin tästä aikuisten, ei siis lasten, vaan aikuisten suhteesta pornoon. Osa aikuisista vastustaa edelleen kiihkeästi sitä pornoa. Niin onko nyt tutkittu, kuinka suuri osa aikuisista kuuluu tähän joukkoon? Ja onko vastustajat keksineet jotain uutta pornoa vastaan? Vai onko kyseessä edelleen tämmöisen perheyhteisön ikään kuin lainausmerkeissä suojelu? No, minä olen jossakin määrin seurannut suomalaisten pornoasenteita osana tätä suomalaista seksuaalitutkimusta, mitä olen tehnyt. Ja ne kysymykset ei ole hirveän monipuolisia ja kattavia, mutta siellä on esimerkiksi olen kysynyt sitä, että kokeeko pornon itselleen seksuaalisesti hyvin kiihottavaksi, joka kertoo kuitenkin aika myönteisestä asenteesta siihen. Ja se on tuommoinen 90% miehistä ja 60% naisista, joka sanoo kyllä, kokee näin. Eli naisistakin enemmistölle porno on tällä tavalla aika positiivinen henkilökohtainen kokemus. Ja sitten ne, jotka on niin sanotusti pornon vastustajia, jotka on enempi ehkä julkisessa keskustelussa kuin näissä yksittäisissä kysymyksissä, mitä näissä väestökysymyksissä on tulisikaan esille, niin voi sanoa, että ne ihmiset, joilla seksuaalinen intressi yleensä elämässä on aika vähäinen, niin he ovat niitä, jotka vähiten pitävät pornoa hyvänä tai kannatettavana asiana. Eli se liittyy siihen, että jos sitä intressiä ei ole, niin ei ole kiinnostustakaan siihen ja ehkä pidetään turhana tai vastustettavana asiana. Että se menee aika paljon sen henkilökohtaisen kokemusmaailman kautta, se asenne tähän asiaan. Mutta pornohan vastustetaan monista eri syistä, että joidenkin mielestä se on vaikkapa heidän uskonnista elämänkatsomustaan, maailmankatsomustaan vastaan, sitä kautta säädytöntä. Joidenkin mielestä se on ongelmasta nimenomaan, koska se on tasa-arvon eetosta vastaan, koska siinä kaupallistetaan intiimi asia, jonka pitäisi olla epäkaupallinen lahja esimerkiksi. Mutta nämähän ei ole uusia argumentteja, nämä on toistunut eri muodoissa vuosikymmenten halki. Että mulla itselleni
jos hyppään itse asiassa vähän eri asiaan, niin ollut yllätys se, että miten tällainen kyllä ei puolesta vastaa rintamalinja, siis kansainvälisesti on niin hallitseva, että nyt aloittaa ensi vuonna Porn Studies-niminen referee-arvioitu, siis vertaisarvioitu tieteellinen lehti, kustantajana Routledge, joka on aika iso kustantamo, niin ennen kuin mitään ollaan saatu aikaan, niin on tällainen vetoomus leviää lehteä vastaan, että tällaista ei saa olla, koska se on selvästikin liian pornomyönteinen ennen kuin mitään on siis julkaistu tai arvioitu. Ja tällainen, tämä on niin kuin kiehtova jotenkin dialogin puute tai oikeastaan dialogin lähtökohtainen estäminen, joka mielestäni suomalaisessa keskusteluympäristössä ei kyllä nyt niin selvää ole. Siis pornostaan kuitenkin puhutaan jotenkin järkevälläkin tavalla Suomessa, mutta esimerkiksi Yhdysvalloissa tuntuu, että se on vielä melko lailla hankalaa. Onko toi sukua keskustelulle huumeista? Eihän huumeet ole yksi ja sama asia. Ei kaikki huume on heroiinia ja niin poispäin. Mutta tuntuu, että täällä on joskus hyvinkin vaikea puhua siitä, että jotkin huumeet voivat olla esimerkiksi lääkinnällisesti merkittäviä ja voisi käyttää sillä tavalla. Kyllä, sinne varmaan jotain sukulaisuutta tai alkoholiin tällaiseen kaikkeen ikään kuin turhaan nautintoa, mutta mä näkisin, että tässä on vielä jotenkin korostettu, erityispiirteitään tässä keskustelussa kyllä ehdottomasti on myös. Lissä, sieltä. Jep, se Kaisa varmaan tietää sen, että on tämä kaksinaismoralismi, eli te ette pysty mainostamaan juurikaan missään medioissa, mutta iltapäivälehdet kovasti, varsinkin viikonloppunumerot, niin on täynnä pornoon rinnastettavaa materiaalia, ainakin tekstiä. Mitä sä oot mieltä tästä? Näinhän se menee, eli jallu on niin paha sana, että sitä ei saa lehdissä mainostaa. Että on aika hankala tänä päivänä tehdä Suomessa miesten lehtiä, kun katsoo lehtihyllyssä jotakin toista lehteä ja katsoo meidän lehteä, niin kansi saattaa olla aivan yhtä siisti. Mä puhun nyt kannesta. Ja sitten me ei kuitenkaan voida tuoda sitä esille missään mediassa. Että edes lehden nimellä ei saa mainostilaa ostettua. Siis vaikka me tehtäisiin siisti mainos, missä ei näy yhtään paljasta pintaa, niin ei, edes rahalla ei saa ostettua mainostilaa. Ja sitten tosiaan tällä seksillä myydään aika paljon kuitenkin näitä samoja lehtiä, jotka kieltäytyy meille myymästä sitä mainostilaa. Että se tuntuu kyllä joskus hyvinkin kaksinaismoralistiselta. Laatusanan rohkea käyttö iltapäivälehdistä mun mielestä ansaisisi vähintään yhden pro-gradu-tutkielman. Niin tuosta tulee mieleen alkoholi... Tai sitten kuuma. Tulee mieleen alkoholimainontakielto ja sitten toisaalta vaikkapa jääkiekko-bisneksen tai jääkiekko-viihteen ja olutfirmojen symbioosin. Niin tästä saa hauskaa tällaista kaksinaismoralismia. Tuleeko lisää? Okei, nyt kun päästiin näihin kieltoihin, niin tuli mieleen tämä uutinen parisen viikon takaa, että Britanniassa esimerkiksi on kielletty kokonaan tämä nettiporno, eli siellähän operaattorit voi sitten laittaa niin kuin tietokoneihin tämmöisiä estoja, niin minkälaisia uhkia ja mahdollisuuksia te näette näissä? Tähän uutisoitiin sillä tavalla, että saman aikaan kun Britannia oli sekaisin kuninkallisesta vauvasta, niin kukaan ei huomannut, että pääsy pornoon vietiin, näinhän se uutisoitiin. Siis Britanniassahan on käyty tätä keskustelua paljon, ja nimenomaan nykyinen hallitus on sitä mieltä, että tämä on paha lapsille, ja sen takia näin täytyy toimia. Ja tämä on hyvin samantyyppinen argumentti, mikä EU-tasolla on esitetty, kun on koitettu saattaa voimaan vuoden 1997 periaatepäätöstä, että porno pitäisi kieltää. Nyt viimeksi kansainvälisen naisten päivänä tästä taas käytiin keskustelua, mutta eihän se minkään suuntaan oikeastaan mennyt. Australiassa on jo aikaisemmin ryhdytty säätelyyn, siellä muun muassa on kielletty porno, jossa on pienirintaisia naisia, koska he voivat olla lapsia. Ja myöskin siis henta, eli japanilainen pornoanime, jossa on aika fantastisia hahmoja, koska nekin voivat olla lapsia. Mutta se lastensuojelun ympärillä siis tämä liikkuu, eli
no enhän minä tätä nyt hirveän hyvänä kehityskulkuna henkilökohtaisesti näe. Ja vaikuttaa siltä, että vaikka Britanniassa koitetaan julkista keskustelua niin asian ympärillä käydä, niin se on jotenkin todella mitätöntä, se julkinen keskustelu. Koska se argumentti lasten edun puolesta on niin voimakas ja niin affektiivinen, tunteita herättävä, että jos puhutaan lapsista, puhutaan tulevaisuudesta ja näin edelleen, ja siinä sitten ollaankin. Mutta siis niin, enpä sano tästä enempää. Ja vielä. Niin mun mielestä se kysymys hyvästä ja pahasta oli ihan hyvä, että harmi, että ette lähteneet sitä miettimään, että kuten tässäkin näkyy, että kyllähän niitä niin kuin pahamääritelmiä sitten annetaan, että jos Britanniassakin kielletään tai tietyt ryhmät asettuu vastaan tai jallo ei voi mainostaa, että en mä tiedä, ehkä te ette suostu sitä keskustelua jatkamaan, mutta itse jäin vähän miettimään, että onhan siellä selviä muureja pystyssä. Et missä tulee sitten se pahan raja kuitenkin vastaan? No muureja on pystyssä ja voisi sanoa, että pornoaattelemaan lajityyppinen, sehän on määrittynyt meillä vaan kiellon ja säätelyn kautta. Eli pornoksi on määrittynyt se, jota ei voi levittää julkisesti, mitä ei voi mainostaa iltapäivälehdissä. Yleisradio mainitsee ohjenuorassaan, että ei näytä mitään pornoksi käsitettävää aineista, mutta ei määrittele sitä millään tavalla. Et se on ikään kuin jatkuvasti se, jota se toinen tietyllä tavalla. Mutta sitten kyse on oikeastaan siitä, että mitä merkityksiä tähän liitetään ja mitä tästä pornosta nähdään seuraavan. Ja hyvin paljon tästä hyvin mekanistista jotenkin mediavaikutusoletusta, että nämä kuvat, paitsi että lähtökohtaisesti ne on pornohan kaikista oikeastaan kulttuurin lajityypeistä varmaan on pahnan pohjimmainen, joka on myös määritelty kaiken kulttuurisen ja yhteiskunnallisen arvon puutteen kautta. Jos erotiikka voi vielä käydä taiteesta ja olla salonkikelpoista, niin pornoon se ei ole mitään pelastavaa arvoa ikään kuin. Ja paitsi että se on nyt saastana tavallaan kulttuurihierarkioissa, niin se on myöskin tämä saastaavana, joka saa ihmiset tekemään omituisia asioita. Ja näitä on koitettu sitten todentaa kaikenlaisilla ikään kuin tutkimuksilla. Mutta näistä ollaan hyvin monta mieltä niiden tieteellisestä, sanotaanko, suoraselkäisyydestä tai vaikuttavuudesta. Esimerkiksi on tutkittu seksuaalirikollisia ja heidän pornokäyttöään ja todettu, että jotkut seksuaalirikolliset on hyvin ahkeria pornonkäyttäjiä, mutta sitten tästä on tehty kausaliteettia, että koska he käyttävät pornoa, he ovat seksuaalirikollisia. Ja tämähän nyt on aika omituinen, että miksi näin päin tämä kausaliteetti vedetään esimerkiksi. Mutta mä näkisin, että rajojen vetäminen ja nimenomaan hyvä paharajan vetäminen on ihan elimellistä pornolle lajityyppinä, miten sitä on hahmotettu ja miten sitä sinnikkäästi vieläkin hahmotetaan, että jos kaikki menisi, niin olisiko pornoa olemassa enää sellaisena kuin pornolla ymmärretään itse asiassa. Jos ajatellaan niin kuin tieteellistä tutkimusta, tässähän on Suomen Akatemian kyltti meidän vieressä vielä, niin maailmallahan koetetaan kovasti todistaa sitä, että pornosta koituisi haittavaikutuksia ihmisten elämään. Ja itsekin mä olen yhden kansainvälisen tiedelehden toimittajana ja vastaanotan tällaisia artikkelipyyntöjä aika usein ja joudun niitä arvioimaan ja tekemään niistä julkaisupäätöksiä. Ja en ole kyllä onnistunut tapaamaan vielä yhtään tällaista tiedeartikkelia, missä olisi todistettu kausaaliyhteys pornon käytön ja joidenkin haittojen välille. Se mitä on löydetty, niin on löydetty korrelaatioita, mutta se, että onko näiden kahden asian välillä mitään yhteyttä, vai onko siellä väliin tulevia tekijöitä, jotka selittää sen, niin se on jäänyt aina avoimeksi. Eli siellä voidaan puhua vain, että on yhteyksiä mahdollisesti, mutta ei voida osoittaa, että kausaalisesti olisi aiheuttanut haittaa. Voisin vielä vain lyhyesti muistuttaa tuosta, kun oli puhetta näiden iltapäivälehtien mainospolitiikasta, niin tämähän ei ole aina ollut näin, vaan vielä 80-luvulla. Miesten lehdet mainostivat nimenomaan iltapäivälehdissä ja vielä 90-luvulta muistetaan nämä suhteellisen näyttävät puhelinseksi kanava ilmoitukset, joita oli molemmissa iltapäivälehdissä. Okei. Minä kiitän yleisöä. Kiitän Susanna Paasonen, Kaisa Riihinen, Laura Saarenmaa ja Osmo Kontula ja
huomenna jatketaan samaan aikaan, eikä päästä hirveän kauas tästä, nimittäin aiheena ovat addiktiot, nuo avaimet onneen. Kiitoksia.